missä lohikärmessä Turi on? Saatat katsoa häntä juuri nyt. Pidättekö minua typeryksenä? Tiedän, ettei lohikärmessoturi ole. Kukaan teistä? Kuulin, että hän tipahti taivaalta tulipallon tuomana, että hän on soturi, jollaista maailmassa ei ole ennen nähty. Siis Paul? Vai se on hänen nimensä? Paul. Vihdoin. Arvoiseni vastus. Taistelumme on oleva legendaarinen. Opitte Shifulta paljon. Mutta jotain jäi uupumaan.